Tervehdys arvoisat katsojat. Perjantai viihdeostokset on tässä tänään, eli tässä on punaviiniä, MP8 Extra Smooth Red Wine. Sitten espanjalaista Terraa, puolimakeaa viiniä, 12,5%. Tuossa oli muuten 13. Joo, kyllä vaan. Näin, ja sitten tietysti Leijonaa, eli tässä pieni pullo Leijonaa ja 32%. Ja sitten tietysti ei pidä unohtaa viimeisenä, vaan ei vähäisempänä, uusin tähdet ja avaruuslehti. Eli tässä nyt perjantai viidepläjäys. Jep, hauskaa viikonloppua kaikille katsojille.